Tultiin tänne Cairnsin Esplanadille, koska täällä on tämmönen ihana uimaranta. Haluttiin käydä uimassa ja suihkussa ennen kuin jatketaan sitten autolla matkaa kohti seuraavaa paikkaa. Nyt ollaan semmoisella paikalla, missä suuri valliriutta kohtaa sademetsän. Hyvää päivää! Tänään tulimme tänne lautalle, jolla menemme tuonne toiselle puolelle jokea kohti Daintreetä. Siellä on kaikki nämä suuret sademetsät. Pärjääkö se Markus? Tiedä. Kasuaarit on vaarallisia. Me ollaan nähty jo. Ne voi olla äkäisiä. Ne voi tappaa ihmisen sairaan nopeasti. Mutta ilmeisesti niitä aika hankala nähdä, koska kovin moni ei ole nähnyt niitä. Mutta me ollaan jo nähty. No niin. Me mietin sitä, kun me juteltiin siellä, niin se poika sanoo, ei kun se tsekkityttö Joo. sanoo siitä, että no niin, ne 2 tyttöä oli lähtenyt kajakoimaan keskellä yötä. Oho! Osoittiko sit taivasta? Niin 2 tyttöä oli lähtenyt kajakoimaan keskellä yötä. Täällä jossakin. Eikö se ollut täällä Daintreessa? Tai se on. Ja no, sitten krokotiili oli syönyt toisen. No yllättävää. Koska täällä on krokotiille joka paikassa. Se on ollut kyllä omaa tyhmyyttä. Mutta siis minä vaan mietin sitä, että kun se sanoo sitten, että ne, ei se ollutkaan käärme. Niin, että se paikallista oli vai poliisi tai joku, niin oli sitten niin 3 krokotiilia tappanut sen takia, että ne löytää sen ruumiin. Niin minä sitten mietin, että siis onko se ollut, eihän se voinut syödä sitä kokonaisena. Voi tietenkin. Niinkö? No, jos on ollut iso rokote. Mut siis nieleekö se sen vai? No, kappaleina pureski, isoina paloina syö pois. Oho, siellä meni joku. Tultiin käymään iltapyykillä. Hienot tutut kodinkoneet jo edellisestä leirintäalueesta, mutta oli yllätys lavuaarissa. Viimeisessä on sydänkohtaus. Joo. Tämmöistä tämä nyt sitten on. Leirielämä autossa. Yönukutaan takapenkillä ja rinkat istuu etupenkillä ja päivällä päinvastoin. Joo. Ja mikä käärme putkahtaa. Tappaja Pyyttön. Olisipa myös nukkumassa, kun on päivä. Päivässä. Tämä tässä on krokotiilien koti. Paljon krokotiileja. Todistuskappale. Luu.
Now we get up high because we'll give you more swing. Yeah. Are you ready? Yeah. Whoa! Woo. Crocodiles, here I come! Okay. 1, 2, 3! Wow! Oh, it's so good! Tästä jos meinaa vielä pohjoiseen, niin pitäisi olla kuulemma nelivetoauto. Ja meillähän ois. Voiko hurauttaa Rapakon yli ja jatkaa matkaa? Facing this way? Yeah. So there's 2 spaces there. Are you ready? Yeah. Alright, so I'm going to release this brake. We're going to start walking. Sit yourself not too fast, nice and steady. Okay. And you can see so it'll start to stand up. Oh, nice. Eli tultiin tänne sademetsään. Tämmöiselle vaieri-leikkikentälle pyörimään, katsomaan viidakkoa. Täällä on 6 tämmöistä paikkaa, mihin me aina pysähdytään. Ja muuten mennään nämä välit aina vaijereilla. Ja viimeiset on vissiin semmoisia hurjempia. Ei tarvitse kävetä, se on siinä mielessä hyvä. Ja nämä kertoo, että täällä voi olla semmoisia kenguruta, jotka elää puissa. Sitä tuntuu, että ne vähän liiottaa. Mutta tää on vissiin ainut paikka Australiassa, missä niitä voisi olla. Kuulostaa vähän tarinalta. Voihan se on. Feet up out in front. Away we go. Alright, so quick photo, guys. So close. Alright, so looking up. And away we go. You've got Steve the high five tree on your left. So make sure you give the tree a high five on your way past. Yeah. High five. High five tree. Yeah. Oh. Wow. Siistin näköinen. Oh. Näkeekö krokoja? Eikä kasuaari. Yeah, it's good. Yeah. Out there, pull me in. Put your feet on the black rope. There you go. And then arms out. Okay, take a seat. Yeah. Then lean back, feet up. Whoa! Alright, so spin yourself. If you grab the blue rope that's in front of you, you can turn yourself around a little bit. Yep. Oh, that's alright. Ei vitsi, ei enää oikein hyvin. Siellä on kasuaari.
suspected the worst.